Joo, tervetuloa kaikki ryhmälaiset tänne. Oikein meitä on, kuten sanottu, niin ennusteissakin olette ennätysmäärän. Meitä on aina 20, jos ei vähän yli. Oikein paljon kiitoksia kaikille aktiivisista osallistumisesta. Ja tosiaankin tänään palkitaan vuoden ryhmäläinen. Ja ensimmäisenä kolmanneksi eniten meidän äänestyksessä sai ääniä Mikko Peuranpää. Mikolle annetaan tuollainen rokin lippis. Voitteko siitä ojentaa? Sitten lisäpalkintona tuli justiin Tomi Korpinen toi Pöttingerin lippiksi. Sitten toiseksi niitä ääniä ja naisten sarjan ylivoimainen voittaja Satu Koho. Mä voin oikeastaan tulla myös sinne alas. Kestääks tämä? Ja sitten annetaan Satullekin sellainen rokinalippu. Sitten varsinaisen yleisöäänestyksen ylivoimainen voittaja, arvoisat naiset ja herrat, tervetuloa. Sami Huovinen Puolasta. No niin, ja täällä on sitten tämä minun taideteos, tämä viehättävä neiti-ihminen täältä meillä Suoja palkitsee vuoden maajussi 2014. Halau! No niin. Salaisuutta, mutta jälkikäteen se menee rähmälle. Sitten lisäksi Akko Suomi on palkinnut. Tässä on tällainen kassi. Täällä on tällainen universaali one size fits all pyyhe. Vendmerkki. Sitten lisäksi täällä on Tomi Korpinen Pöttingeriltä, niin kerroksä itse mikä? Joo, eli meillä on semmonen siinä, eli voittajalle mä laitan netin kautta tiedot, niin meidän tuotekuvastossa saat valita itsellesi haluaman tekstiili, mikä vaan. Sanoitappi, mitä tahansa. Facebookin kautta ja sitten kuvasta ja näin poispäin, niin valitset sieltä sitten. Joo. Nyt saat lippiksen jo tässä voi. Joo. Haluatko sä Tomi tällaisen Pöttingerin? Mulla on mitä 3,5. Tosiaan, niin kiitoksia kaikille äänestä ensi vuonna, sitten otetaan uudestaan. Voin tässä vaiheessa kysyä, että haluatteko, että tehdään tästä sellainen kiertopalkinto, että se todennäköisesti kestää kumminkin käsittelyä. Että aina vuosi kerrallaan saa pitää omaa tehdä. Täälläkin säkis varmaan sellaista porukkaa löytyy, jolle kestä parret ollekakaan. Tuokaa niin pitkeitään. Vernelanne hyvä leikkuri. Niin katsoinko kun mä Vernelanne? Joo, ja on originaali osa vielä. 55 € hinta. Se on kohta aurassa kiinni. Mutta tosiaan, niin, nyt, jos joku haluaa kuvata voittajakolmikkoa, niin neiti voi tulla vielä sieltä. Eikä anneta Pinnamolle myös aplodit, koska on pistänyt nää hienot tosiaan harrastus ja kiva, että tää on näinkin isoksi paisunut ja on ollut aktiivista. Tosiaan meitä on kumminkin yli 3000 meidän ryhmässä, niin kaikkia ei valitettavasti voi miellyttää ja sitten kaikkia julkaisuja ei ole pakko lukea ja ne voi klikata pois. Mutta toivottavasti nyt suurin osa on
saanut jotain ideoita ja jutun aiheita ja vertaistukea, mitä nyt kukakin on halunnut. Tosi paljon kiitoksia kaikille. Kiva, kun tulitte tähän miittinkiin ja näin päin pois. Vielä otetaan isot kädet, niin Sami Huovinen.